Morjesta. Täytyisi jutella tämmönen just vähän nolo tilanne, mikä kävi tuolla. Tai siis sain semmoisen idean tuoni, muutama lonkero ja salmiakkijuoman jälkeen. Mä menen hakemaan semmoisia kesäisiä paitoja tuosta yhdestä liikkeestä. Ja sit sillä ja tuo meni sit sinne tuon ja sit mä katsoin, että siinä oli semmosia pari semmoista niinku raidallista paitaa ja mä ajattelin, että nämä onkin semmosia hyvä kesäisen näköisiä. Mulla ei olekaan tämmösiä ennen ollut tuon ja sovitin sit niitä tuon ja meni sinne sovituskoppiin sinne peilin eteen ja tuli vähän niinku sinne naurupyrskähdys. Semmonen ja mä olin hetken aikaa, mä olin vähän niinku semmoisella vähän höövelillä päällä niistä salmiakeista ja salmiakkijuomasta ja siitä parista lonkerosta ja en mä niinku heti ittekään tajunnut yhtäkkiä, mä ajattelin, että mikä mun naurattaa ja sit mä tajusin, että ei saakele, mä näytän ihan siltä sketsiohjelma Vintiöt, siltä Ilkka ja Markku-hahmolta. Se raidallinen paita päätuon ja muu tuli niin nolo olo siellä, että mä riisuin nopeasti se paita pois tuon ja vein ne siinä telineisiin ja mä ajattelin, että ei saakele, että mä en tämän liikkeeseen enää ikin palaa. Et en tiedä, jäikö joku elinikäinen trauma tai jotakin tuon, niin että joutuuko siitä 15 vuotta käymään terapiasta tuosta asiasta, mutta ehkä siitä kuitenkin jollakin tavalla ylittekin pääsee. Mutta ei mitään, mä menen vähän ottaa ton aurinkoon ton piitsille niin tuo ja tuo semmosii, että koetaan nauttia kesästä vastoinkäymisestä huolimatta, että tämmösiä.